ja ensimmäisessä erässä juoksevat. Rata 1, Matias Hekkum, IFO. Rata 2, Henri Kourila, Helsingin Visavei. 23.45, Henkka. Rata 3, Konsta Kok, Viipurin urheilu. Rata 4, Luka Kaseva, Espoon Tami. Rata 5, Eelis Turunen, Kuopion Reimas. 23.67, tilasto. Rata 6, Joa Järvenkylä, Espoon Tapiot. Radalta 7, 100 metrillä mestaruuden 2000 hävinnyt Alvar Itämeri, Turun urheiluliitto. Suomen tilasto 1, 21.72. Myöskin Suomen edustajana tuolla EUR. Ja rata 8, Ronni Mäntyranta, Kuilasten Aura, eilisen satansa Elonen. Juoksijat 4. Hekku, Louden, Kouli, Kaseva, Turunen, Järvenkylä, Ylänä. Näin liikkeelle ensimmäinen alkuerä, miehet 17-200 metriä. Tämän päivän viimeinen laji on käynnissä. Ja Alvar Itämeri, Turun urheiluliitto, rata 7 tulee hulkeasti. Rata 8, Ronni Mäntyranta, tästä pahasti. Ottaako Mäntyranta näistä toisen suoran jatkopaikan? Kyllä ottaa. Itämeri, Mäntyranta ja sitten ensimmäisen aikavirtailun radan 2, Henri Ounelo. Eli Alvar Itämeri, Turun urheiluliitto, ykkönen ja suoraan kilpailuun.